Ja Kokkolassa on jalkapallon ykkösen ottelu päättynyt juuri KPV:n 1-0 voittoon Salpasta. Haastattelussa meillä joukkueiden päävalmentajat Salpalta Tero Suomperä ja KPV:ltä Christian Sund. Tero, ensimmäiset mietteet matsista, mihin tänään ratkesi ottelu? No, tällä lyhykäisyydessä siinä oli molemmilla pilkku, toinen teki ja toinen tehnyt, että ei siinä kauheasti maalipaikkoja ollut kummallakaan, että KPV vähän enemmän piti palloa tai jonkun verrankin enemmän piti palloa, eikä jaksolla oli niin kuin enemmän hyökkäysalueella, mutta sitten taas jos lasketaan maalipaikat, niin mä väitän, että meillä oli jopa niitä enemmän tuossa pelissä. Mutta tasainen pyöreä peli ja vastusta oli rankkarin verran parempi, että ei se väärin ollut, KPV tämän voitti, mutta kyllä se nyt ottaa päästä, 4. maalin tappioputkeen, että mutta ei se auta niin kuin jäädä näitä murehtia, että sunnuntaina tulee uusi peli ja sitten sitä kohti vaan täytyy nyt niin kuin mennä ja positiivisin mieli. Et toinen jakso meillä oli pelillisesti selkeästi parempi kuin ensimmäinen, että jostain syystä meillä on ollut vähän ne pelien lähöt. No viime pelissä oli taas peli, eka jakso oli hyvä, toinen ei, että nyt taas toinen oli parempi, vaikka me sen jakso hävittiin, mutta kyllä tuossa tekemistä riittää paljon, mutta käydään ne joukkueen kanssa sitten läpi. Teillä tosiaan oli ensimmäisellä puolella varsinkin vaarallisia vastahyökkäyksiä, yleensä kohahti ja pilkku, niin oliko tänään nimenomaan tämä viimeistely, mikä nyt oli ongelmana? No kyllä se tänään oli, että kyllä meillä riittävästi oli paikkoja tehdä enemmän kuin yksi maali, että vastaiskuista saatiin, että tiettiin, että KPV hyökkää kovaa ja sinne voi selustaa löytyä sitten tiloja ja niitä tulikin niitä tiloja sitten, mutta tänään ei sitten saatu tehtyä maalia, että sitten taas puolustaminen oli monessa tilanteessa parempaa kuin aikaisemmissa peleissä. Otettiin napsuja eteenpäin muutamassa asiassa, mutta nyt sitten ei pystytty niinku hyödyntämään paikkoja, että ollaan kumminkin pystytty tekemään peleissä maaleja, mutta tänään ei nyt sitten pystytty. Mutta analysoidaan peli tuossa heti bussimatkalla, aletaan katsoa peli uudestaan ja tehdään sitten tarvittavat toimenpiteet, että sitten sunnuntaina kurssi kääntyy, että mennään sitä kohti. Kyllä. Pallonhallinnasta huolimatta KPV ei tuntunut oikein vaarallisia paikkoja muutamaa lukuun ottamaan tosiaan saamaan, niin puolustuspeliin varmaan voitte kuitenkin olla tyytyväisiä tänään. No joo ja ei. Et sanotaan, että koko joukkue puolustaa, niin kyllä meillä on niinku isoja, mikä aiheutti ongelmia ekalla jaksolla, että meidän ylimmän ja alimman pelaajan välinen etäisyys oli niinku 80 metriä pahimmillaan. Että tästä lähti MP ensimmäinen maali ja tästä KPV meinasi saa pari vaarallista tilannetta, että jos ylin pelaaja vastustajan 16 ja alin meidän omalla 16, niin kyllä siinä jää sitten ihan liian isoja tiloja puolustettavaksi liian monella pelaajalla. Meidän pitää saada pakka niin paljon tiiviimmäksi. Toisella jaksolla se olikin sitten parempaa. Ja tämä niin välillä toimii ja sitten välillä se niin unohtuu. Että siinä oli KPV:llä kyllä niistä tiloista, he olisivat voineet kyllä vaarallisimpiakin tilanteita saada aikaiseksi. Mutta toinen jakso oli sitten sen suhteen selkeästi parempi, mutta ei vaan sitten oltu riittävän hyvin tekemään maalia. Tämä on tulosurheilu ja maalintekopeli ja me tehtiin yksi vähemmän kuin vastustaja ja onnittelut Krisulle ja KPV:lle siitä, että ottivat 3 pistettä tänään ja meidän pitää vielä niin kuin sit kärsivällisesti harjoitella ja parantaa peliä, että niitä pisteitä tulee jatkossa, mutta niin kuin sanottu, että tasainen sarja, me tiedetään, että me voidaan voittaa kenet tahansa, että nyt vaan positiivisin mieli ja pää pystyssä sitten eteenpäin. Hyvä, kiitoksia. Christian. Tähän heti alkuun pakko esittää perinteinen urheilukysymys, että miltä nyt tuntuu? No, hyvältä tuntuu. Ensimmäinen voitto tosiaan, ja pitkään ollaan puhuttu siitä, että peli toimii, tulos ei vastaa sitä, mihin joukkue kykenee, niin tänään maksimoitiin tuo tulos. No joo, se on ollut tärkeää, että me ollaan niinku uskottu tähän meidän tekemiseen ja ollaan jatkettu siitä, mistä me ollaan niinku aloitettiin, ja me tiedettiin, että joskus tulee se palkinto, ja tänään se tuli myös niinku meidän niinku oman niinku pelaamisen takia se tuli tämä tulosta. Mun mielestä ekalla jaksolla päästiin aika hyvin laitoin kautta hyökkää luomaan ylivoimia siihen. Salpa sitten vähän paransi sitä puolustamista siitä toista jaksoa, mutta lopputulos oli mun mielestä niin kuin oikeutettu, että vaikka tuli näitä vastahyökkäyksiä, mitä me tiedettiin, että Salpa on hyvä, mutta mekin halutaan laittaa paljon miehiä ylös, että me luodaan paine niihin boksiin ja mutta mä oon tosi tyytyväinen ja mitä me puhuttiin ennen peli, että pelaat pitäisi ohjaa sieltä kentältä se peli, että ei hirveästi valmentajan tehtävää. Tänään mun mielestä ne otti askel eteenpäin siitä. Joukkueesta huomasi, että varsinkin matsin jälkeen, että iso paine katosi harteilta ja se kuuluisa apina sieltä lähti pois. Mutta pelaajat olivat myöskin erittäin keskittyneitä, niin ilmeisesti teesit olivat menneet perille, että tänään oltiin peli päällä. No kyllä ja totta kai varmaan niillekin vähän jännitti siinä niin kuin loppu viimeinen 20 Salpa paino päälle ja löi aika monta miestä ylös ja
Jonne nosti ylös kanssa, että se teki meille vähän vaikeampia. Mutta nyt meillä oli niinku semmoinen kärsivällisyys, tiputtiin vähän alempi, otettiin vähän tiloja pois ja niitä pitkiä palloja mun mielestä me hoidettiin suht hyvin, paitsi se yksi kertaa, kun Ville meni tuonne ulos, olisi voinut tulla maaliin. Ja totta kai, kun vastustaja kämmää yksi pilkku, se niinku auttaa sit meillä aika paljon, kun ne olisi tullut aika paha paikkaa eikalla puolella ja lopussa. Että saa olla niinku onnellinen siihen, että ne veti yli sen pallon. Pienten marginaalien peli tosiaan tänään. Ja Juuso Liukkonen teki tänään debyytin KPV:n paidassa, niin ajatuksia herran pelistä? No joo, kyllä se rauhoitti meidän pelaamista. Että nyt huomattiin, että me voidaan käyttää hyökkää, joka pystyy ottaa pallo alas ja sitten saat ehkä Miika tonne laitaan. Hän pystyy pelaamaan sitten naamamenosuunta. Että kyllä se oli niinku kiva nähdä, miten Juuso tuli tähän joukkoon, treenattu kaksi kertaa ja toi noin paljon hyviä asioita tuonne kentällä. Olisi toivonut, että se olisi saanut tehdä siinä lopussa, siinä se oikean jalan veto olisi saanut mennä sisään, mutta toi paljon hyvää kans puolustussuuntaan, että mä oon tosi tyytyväinen. Kiitoksia herroille todella paljon haastattelusta ja Terolle turvallista kotimatkaa joukkueen kanssa sinne ja tulkaa viikonloppuna voittamaan meidän rakas vastustaja Jaro jälleen Pohjanmaalle. Ja sunnuntaina KPV tosiaan kohtaa Käpan kotona, joten herrat, hyvää viikonloppua ja toivottavasti tulee voittoja molemmille. Kiitos. Kiitos paljon.